Moi, mä oon Saara ja mä sain nyt erikoisluvan mennä tällä meidän uudella nalleponilla maastoon. Ja siis tää on Shettisruuna. Ja tän pitäis olla vähän semmonen vekkuli, mut silleen kuitenkin silleen kiltti. Mä aion lennättää tän lapsen täältä mun selästä, koska mä oon villihevonen. Tai siis mun pitäisi olla. Mä olen villihevonen, koska mä päätän niin. Nyt mentiin. Hop hop Nalle. Ui. Omenoita. Nalle ei! Kyllä Nalle. Jee! Voi, mikä tää paikka on? Ui. Mennään liian korkealle. Mennään takaisin. Kohdittais tätä? Siellä on ukkasta. Konnaita. Siellä on ykköstä. Oho, siihen jäi. No, otetaan tässä, että nyt mä oon ainakin pystyn juosta paremmin, jos tuolta tulee joku peto. Ei saa pudotella tolleen. Me ollaan nyt matkalla takaisin tallille, koska täällä rupesi ukkostamaan. Heippa!